Ja siinä on idea, että saada penkin korkeuden niin, että olisi tässä rinnan alapuolella. Ja ylös nostetaan rinta lihaksilla, ei oteta mitään semmoisia ihme vetoja tai repimisiä. Syvä henki ja vähän rintaa kaarelle. Ilmaa ja sitten rinnalla ylös, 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 ylös. Ja tää rintaa ja sitten hiljaa rinnalla ylös. Hengitä sisään. Ulos.